Petkele esittelyssä, talon miespalvelu Tampere Pyrkänmaa. Kuten näette, monesti ritilöiden alustakin ovat täynnä jäätä ja ritilä ei silloin toimi niin kuin sen pitäisi. Mutta Petkeleellä, kuten näette, lähtee jäät niin sanotun ritilänkin alta ja sillä on hyvä nostaa. Ja kuten sanottu, niin tämä on homma vaiheessa, vähän niin kuin Microsoftin Windows-ohjelmat päivittyy koko ajan. Mutta niin me jatkamme matkaa ja otamme talonmiespalveluita laidasta laitaan vastaan. Yhteystiedot videolla ja blogissa, eli talonmiespalveluat@gmail.com. Katselen sitä aamulla, päivällä, illalla, miten milloinkin. Mutta sitä kautta kaikkein paraiten, vaikka laittaisitte yöllä tai miten vaan viestiä, niin saatan jo heti aamulla vastata. All right, jep, hei!